Tervehdys taas, lapsukaiset. Tänään, niin kuin aina, mulla on teille näytettäväksi jotain suurta ja eeppistä. Oletko kuullut kanavasta nimeltä Rupelon Marjat? Todennäköisesti et, mutta kyseessä on suuri taiteilija, joka on luonut taideteoksia, kuten Homerin kaljanhakureissu. Siis ei voi paljon tätä paremmalta enää pikkukuva näyttää. No mutta sen pidempään höpöttelemättä, katsotaan vähän Homerin kaljanhakureissua. Hyvää kaljaa. Nämä videot on siis jonkun tulevaisuuden suuren taiteilijan tekemiä Lego-animaatioita, joissa tapahtuu asioita, joita vain lapsi voisi keksiä. Ja ihan näin by the way, jos sä käyt kattoo näitä videoita, niin älä kirjoita sinne ilkeitä kommentteja, kun se on, tää on tyyliin 10, että Voi ei, onko tämä mahdollista? Kalja on loppu! Oletko juuri sinä ollut joskus Lego Homer Simpson, jolta loppui kalja? Niin minäkin. Ihan niin kuin mä olisin kuullut jotain. Ei se mitään ollut. Harmittaako teitä aina, kun luulette kuulevanne jotain, ja sitten irtonainen pää ilmestyy lamppusi päälle ja kertoo, että ei se mitään ollut. No ehkä kannattaisi ottaa ne skitsofrenialääkkeet, Mika Petteri. Blum blum. Tän videon vitsihän on se, että Homer on ilmeisesti jonkinlaisessa juoppohulluuspsykoosissa ja menee vahingossa dildokauppaan kaljakaupan sijasta. Jep, tuttaa aina kun näin käy. Juhuu, kohta kaljakaupassa. Oikeassa elämässä. Juhuu. Nuh. Tuoksuu kaljat hyvälle. Minä otan ton dildon. Siis kaljan. Tulikohan Homer jälleen kerran väärään kauppaan liian päissään? Pystytkö juuri sinä arvaamaan, miten tämä video päättyy? Oi! Juh, selvä. Sitten asia on juuri näin. Seuraavaksi vuorossa on kenties Rupelon Marjojen suosituin video. Kyseessä on siis tietysti Kakkakepponen 1. Ja kyllä, on olemassa myös Kakkakepponen 2. Minun pitää käydä myöhemmin sitten vessassa. Blets. Mitä? Tämä todellakin on kaunista taidetta. Tässä sulle, Bart. Homer! Muistatteko sen jakson Simpsoneista, missä Homer heittää ämpäristä kusta Bartin päälle? No nyt kun Bartti on pränkätty, niin Kakkakepponen alkaa olemaan loppusuoralla. Jostain syystä sillä kakalla ei tehty kyllä mitään kepposta. Mutta onneksi videon lopussa Homer ottaa paidan pois jedivoimalla ja alkaa kuntoilemaan. Parasta treenata nytte. Mun kaikki kaksi naiskatsojaa varmasti nautti suuresti nähdessään paidattoman Lego Homerin. Jos sä haluisit, että mä katon Kakkakepponen 2, niin tykkää videosta ja tilaa kanava, niin ehkä niinku sillei, en mä tiedä, eikö siinä on semmonen niinku 20% chanssi, että YouTube sit ehdottaa sulle, jos mä teen sen videon, mut se on vähän semmonen niinku random chanssi, et ei se niinku välttämättä, et Seuraavaksi vuorossa on ehkä mun lempi Rupelon Marjat video. Kyseessä on totta kai Homer Pride kulkueessa. Valitettavasti tässä videossa on aika paljon asioita, joista multa lähtee varmasti mainokset. Tai no, toisaalta ne on tainnut lähtee jo. Minulla on tylsää. Tarvisin jotain tekemistä. Minut on kutsuttu Homora Prideen. Tämän jälkeen kadulle ilmestyy joku, luolamies piiskan kanssa ja antaa lapselle karkkia. Annan sinulle karkkia. Mä en halua. Ei. Harmittaa aina kun näin käy. No niin, poika. Pyllistää. Okei, sitä. Jaha, no joo, sitten asia just näin. Tämä kohta on valitettavasti sensuroitu. Tämä sensurointi on kyllä kieltämättä suuri menetys, mutta nyt Homer menee Pride-kulkueeseen. Homo Pride voi alkaa. Oh, lopeta Smither. Ah, häsyksetät koittaa lypsätä toisilta maitoa. Se tulee maitoa! Sitä tulee maitoa! What the fuck? Meitsi on kyllä ehdottomasti just tää Homer. Oletko sinä ollut koskaan juuri tämä X-Files hämmentynyt Homer.mp4? Onnellinen loppu. Mr. Prince ja Smither sai lapsen. Tarinan opetus. Vauva sai vauvan. Joka sai vauvan. Ja heidän kaikkien isä on Smither. Tässä oli kenties yksi ihmiskunnan eeppisimmistä taideteoksista, eli Homer Pride kulkuessa. Nyt on aika katsoa illan viimeinen video, eli Sahti Homer. On pikkuinen jano. Homer unohti mennä vessaan ja hänellä oli niin hirveä vessahätä, että hänen piti juosta
kotiin paskalle. Tämän pienen välikohtauksen jälkeen Homer päättää marssia kauppaan ostamaan sahtiaineita. Hei, minä ostaisin litran vettä ja sitten vielä sammakkoa. Voiko joku kokeilla tehdä tällä reseptillä, no mitä ikinä siitä nyt saakaan aikaan, kun pistää ämpäriin hiivaa, sammakon vettä ja näin edelleen. Mutta sitten Homeri unohti ostaa hiivaa ja nyt pitää soittaa Bart apuun. Mikä se Bartin puhelinnumero oli? Niin Bart, että osta superhiiva 2 pakettia. Jos ei löydy superhiivaa, niin osta hiivaa. Okei, läski Homer. Ostaisin 2 pakettia hiivaa. Se maksaa 98 euroa. Tässä satanen. On kyllä ihan jumalattoman kallista hiivaa, mutta onneksi Bart on massikeisari. No niin Homer, anna sitä sahtia. En ikinä. Bam! Ui, Bartista tuli märkä lätäkkö. Ja otetaan. Tunnin päästä. Ja näin Homer on onnistunut tekemään sahtia. Ja nyt on aika myydä sahtia ja ruveta ihan järkyttäväksi massimieheksi ja ostaa sillä bitcoineja tai jotain, en mä tiedä. Eikö se Homer noista donitseista pitänyt, niin varmaan sitten donitseja ostaa. Nyt minä myyn sahtia, minä saan isot rahat. Minä olin tänne myymään lapsille. Hurraa! Ja näin Homer päätti ruveta myymään lapsille sahtia, mutta sitten kävikin huonosti, kun ei ollut kauhean hyvä idea tommonen. Pam! Jee, ilmaista sahtia! Hyvästi, Homer. Tulemme hyvin paljon ikävöimään Lego Homeria. Mene pois, tyhmä ruumis. Sahtia. Ja nyt nämä lapset pääsevät juomaan Homerin sahdit, mutta huonosti käy. Oh, tuntuu makalta. Pam, pam, pam. No niin, sahtia. Hui, sepä olikin pelästyttävä jumpscare. Mä sain just itseltäni viestiä, että meidän pitäisi katsoa vielä yksi video, kun me ollaan noin lähellä tota maagista 8 minuutin rajaa. Voitaisiin siirtyä pois Simpson-jutuista ja katsotaan Akuankan työpäivä. Roope setä! Huhuu! Kuka tu kehtaa häiritä minun rahakylvyn aikana? Kyllähän se harmittaa, kun kesken rahakylvyn tulee Akuankka ovelle. Ja toit mukana lapsityövoimaa! Kiva! Poimisin nevät ja harjaa! Nyt mua laulutaan! Laita harja pöydälle! Roope setä! Saisinko mä rahaa? Mietitään vähän sen. Et tossa! Ja näin kuoli kaikkien rakastama Akuankka. 8 minuuttia on saavutettu. Hei, aika eeppinen juttu. Eihän tähän kuitenkaan mainoksia tuu, mutta jos tulee, niin mä saan ainakin 5 ja saahan sille jo aika monta ES:ää. Niin, ja kaikille tiedoksi, mä en oo pystynyt pitkään aikaan striimaan, kun mun internetyhteys on oikeesti vaan 2 perunaa teipattuna yhteen. Mutta ensi viikolla mä muutan, ja sitten toivottavasti mulla on käytössä oikea internet, ja sitten tulee taas laadukkaita livestriimejä silloin tällöin. Et ei mulla muuta, toivottavasti tää video viihdytti sua 8 minuuttia ja nyt sun pitää palata sun surulliseen elämään ja kohta kouluun tai nukkumaan tai jotain ja sitten jatkat vaan semmoista niinku rinkulaa sun loppuelämän, että meet aina töihin ja sitten tuut kotiin ja katot vähän YouTubea ja sitten meet nukkumaan ja sitten meet taas aamulla töihin.